Tervetuloa Vote Settings kanavalle ja uuden videon pariin. Treenit on tämänkin viikon aiheena ja nyt ollaan suuntaamassa minnekäs muualle kuin Hankasalmelle vanhaa ystäväämme voimashamaania tapaamaan. Ja tehdään tänään pienet punerustreenit, shokki uutinen, jatketaan sillä samalla teemalla kohti uusia PR:jä. Kyllä tässä muutenkin treenejä koko ajan treenataan, en minä jaksa teille sitä avata, kyllä työ täyserkiset se ymmärrätte, että kyllä nyt muutenkin tehdään kun punnerretaan, vaikka nyt videoita tuleekin vähän enemmän tuosta punnertamisesta, mutta se tuntuu kiinnostavaa ja se on kivaa, niin mikäpä siinä punnerellessa ja kuvaillessa. Otetaan tänään pikkusen ehkä jotain sellaista vähän erilaista, niin sanotusti tuommoista apuvälinetreeniä. Eikä ihan pelkkää tukijyystämistä. Mä en oikeastaan edes tiedä, mitä meillä on tänään niin kuin suunnitteilla tarkemmin. Tiedän kyllä suurin piirtein sen verran, että viikinkiä olisi ehkä ajatus punnertaa. Mutta se, että miten isoihin painoihin mennään, niin siitähän myö ei voi olla varmoja. Mutta veikkaan, että mennään aika painaviin, koska niin aina käy, kun poikien kanssa treenataan. Ja sitten vaikka hyvällä. Niin sit kuitenkin se menee aina vähän semmoseks pikku kilpailuksi. Se mikä tekee tästä vielä erityisen hauskaa on se, että me tietenkin treenataan tänään myös ulkona. Että täällä syksyisessä Keski-Suomessa, niin mikä siinä painellessa. Ei tarvita mitään kermapersesaleja. Kyllä täällä ulkona on ihan hyvä keli punnertaa, aurinkolasit saa pitää päässä. Ihan muistakin kuin imagosyystä, niin sehän tarkoittaa vaan ainoastaan sitä, että rauta liikkuu ulkonakin tai rauta tai mikä tahansa muukin painava tai semmonen, mikä on paskamainen nostaa. Eli kaikki voimamieslajeiksi lukeutuvat. Mutta minä jatkan nyt matkani loppuun asti tuonne Hankasalmelle. Tehän voitte sillä aikaa käydä vaikka sopivasti Hullubrändin Instagramista katselemassa, mitä pojat on touhuillut siellä ja sitten myös ottamassa heidän verkkokaupan haltuun. Saatte sitten syksyyn pätevät kledjut ja sitten kun mä alan treenaamaan, niin musta tulee vahva ja teistä tyylikäs ja mikäs sen parempaa. Sitten tekin voitte keskittyä voimaan, kun näyttää jo hyvältä. Ei se. Mutta nyt Hankasalmi, here I come, let's go!
Nyt lähtee vielä. Hyvää pontta. Nyt oli terää. Huomas oikein. Ei vittu, että tuli muuten hampaa siihen. Voimailussahan on tärkeää näyttää coolilta. Tärkeintä, että asiat näyttää raskailta. Niin. Ainakin nostajassa ei muu. Vittu, kun kiristää tuo paita, näitä massiivisia olkapaita. Pitää hommata isompi zoomi, kun ei näitä ei tarttunut kameraan. Tehdään esittelykierros. Tämä on aikaisemminkin jo kanavalta tuttu Haukaa satamakisoista. Joo, sataman kisoihin mä sen rakensin, kun lupasin Vellulle tehdä ja sitten lähti vähän mopoa käsistä, kun ei ollut oikein itse tyytyväinen niihin 10 edelliseen versioon, mitkä sain tehtyä. Sitten tää hierottiinkin yötä päivää hikihatussa. Kai sitä ihan hyvää tuli. Paras, millä itse on punnertunut, vaikka itse on tehnytkin. Pakko sanoa, että tää on kyllä komea ja siis niinku minkä takia voimamiehet loukkaantuu usein. No sen takia, että unohtuu levypaine kotiin. Niin, joutuu tekemään tällaisen roinakasan tänne, että ei kippaa tuo teline syliin, kun se ei ole nyt meillä kiinni missään, mutta muuten ihan helvetin hyvää kyllä. Niin. Ja romurauhasta te kaikki, mitä oli nurkkiin jäänyt pyörimään ja ulkorakennuksen lattia-alta muun muassa löytyy tuommoista uupalakkia, niin hyödynsin kaikki tähän. Elikkä nyt on todella vihreitä voimamiehiä. On, totta kai. Kyllä. Sen takia piti mun kaikki toimintaa. Niin, sen takia piti erikseen järjestää tilaisuus, jossa hurrattiin muutama kuutti, että saatiinkin sitten kulutukset oikealle tasolle. Niin. Että joo, tää saattaa olla kohta koko systeemi myynnissä. Tämähän on niinku siis merkkari. Merkkarin runko on vaan tämmönen lisäosa tehty ja sitten noista jaloista saa salkut, niihin on tehty tommoset adapterit, että saa noin pystyputket siihen kiinni ja sitten on vielä välikappaleet saa, niin siitä tulee kehikko sitten. Kyllä. Aion tehdä itselleni uuden ja painavamman. Milloinkos niin sä rupeat tekemään näitä ihan sarjatuotantotyönä? Ei tai vielä lyö leivilleen. Lisää voimamiehiä, että rupeaa kannattamaan. Niin, ja sitten kun yleensä se on vähän semmoinen, kun ihmisille teet jotain, ne pitäisi antaa ilmaiseksi. Tällä hetkellä esimerkiksi rauhan hinta on niin korkea, että mä lasketin tuommoisen merimiestelineen ihan peisikin. Pelkät jalat ja pystyputket ja niskaputki ja näin poispäin. Pikkusen yli 300 euroa olisi ollut pelkkä materiaali. Ja siihen sitten kun ei ole mitään semmoisia koneita, millä esimerkiksi reijittää, että mä poraan käsiporalla kaikki 200 reikää ja sitten muutenkin, no työpaikalla pystyn vähän sahaamaan ja muuta, mutta käsiin näistä on suuri osa tai rälläkellä pätkittyjä. Niitä työtunteja tulee niin paljon siihen sitten, että ei siinä oikein ole järkeä. Joo, eli niin jatkossa kun kysytään, että mitä tarvitaan voimamieheltä, niin ei mietitä niitä penkkituloksia, vaan lompakkoa. Että niin. Enemmän kyyhnyä niin, taalla ja tiskiä. Niin, että kyllähän näitä saa ostettua. Sitten tommonen merimiestelinekin taitaa ihan jossain Suomessa. Niitä ei varmaan kukaan valmista, mutta ulkomailta tilaat sen, niin siinä on äkkiä semmonen 600-700 euroa riittääkään. Niin plus kaikki rahit siihen päälle, niin silleen pitäisi aina ihmisten miettiä, että kyllä sitä yleensä halutaan kaikkea, mutta joskus vistä joutuu vähän maksamaankin. Niin, tämä on tämä perinteinen, että kun sä osaat, niin sähän nopeasti, niin, nopeasti väsäät. Niin, niin, se on, kun ei mulla oikein muuta tekemistä olekaan, kun näitä hitsalalla jäi. Joo, ei, ihan siinä mä kyllä tykkään rakennella näitä, ei ole siitä kyse, mutta sitten jos niitä rupeaa niinku erikseen tekemään useammalla, niin kyllä mä sen jonkinlaisen korvauksen vielä. Sitä ei ainakaan tarvitsisi itse maksaa siitä. Että niin, kyllä. Niin hauskaa se. Niin. Ei sen. Se on nyt pääasia, että itselleen saa näitä tehtyä. Ja tietysti aina jos kaveri tarvii ja jeesiä jossain, niin aina sitten pyrii auttamaan se, mitä oma lompakko antaa myydä. Mutta kyllä. Et vaikka tässä on tämmöinen läjä rautaa ja moni saattaa katsoa, että pelkkää romua, mutta kyllä siihen on itseltäkin niin kuin jokunen tonttu mennyt.
Ei ole kyllä ylimääräisiä pennejä ollut tileillä pyörimässä sen jälkeen. Ei oo, ja mullakin kuitenkin on tätä rompetta silleen. Kyllä mä voin sanoa, että varmaan Keski-Suomessa, niin kuin ainakin Keski-Suomessa, niin ei ole kyllä kellään muulla yksityishenkilöllä näin monipuolisesti näitä vehkeitä. Että se on kyllä totta. Että, ja koko ajan on lisää tulossa. Tallilla on nyttenkin yksi tukki, ei korjaan kaksi tukkia on tulossa ja kaksi käsipainoa ja mitähän kaikkea mulla sillä oli suunnitteilla. Herkules Hotiteline on tulossa ja semmoista pientä. Kyllä. Koska lelujahan ei voi olla koskaan liikaa. Ei, ei, ei. Ja ihan sen takia mä näitä keräilen, että sitten kun musta aika jättää, niin ne saa sitten ketkä rupeaa tyhjentää näitä romuja, niin raapia päätä, että mihin helvettiin ne työnnetään. Kukaan ne työntää ja mihin. Kyllä mä tiedän, millä tontilla mä tuun käymään heti, kun sun kuoli ilmoitus luetaan. Että niin, ja mä oon testamentin jo tehnytkin teille kaikille, jotka on pienen muisto itsestäni. Sarjoja, eli tehdään vuorotelle ja sitten kun ei nouse enää, niin sitten kaveri aina ottaa limput pois päistä ja sitten yritetään uudestaan ja pyritään kolmeen puotukseen, mutta katsotaan montako jaksaa. Sitten tehdään loppuun vielä ja hillitön olkapää jumppa tai tehdään sitten kevyellä toistolla, mutta ei käytetä jalkapotkua ollenkaan. Ja tehdään tosi kevyellä painolla se, että saadaan vaan vertapirusti olkapäihin nyt. Meillä on kuitenkin tullut toistoja tässä jo. Tää on varmaan niinku semmonen normaali ihmisen reeni. Niin. Niinku toistomäärällisesti, mutta mulle tää on outo, kun niin vähän painoa on ollut niinku tukissakin. Että niin. Koska mä teen normaalisti vain sen muutama 5-6-1 ja niin kyllä. Niinku tietysti lämmittelyssä otan, mut sit kun rupee niinku tekee niitä niin sanottuja työtoistoja, niin se on sitten raskalla painolla vaan niitä ykkösiä, että kyllä. Tukilla tehtiinkö me 5 vai? 4 taisi tulla videolla ja joo, ja yhdet ylimääräiset ja niin. Sitten lämmöt siihen. Niin. Niin. Mut ja tukissakin nimenomaan ideana oli sit se, että saadaan vaan niinku sit tehtyä toistoja. Niin, että toistoja. Nyt lähdetään kaivaan sitä kuntoa sieltä ihan pohjalta niin sanotusti.
sosiaalinen media aina haluaa näyttää sen silleen, että ne PR tehdään vaan silleen, että laitoin tänään ennätysraudan ja punnersin sen, mutta kyllä mä pyrin aina siihen, että mä laitan myös niinku sen kiertojen alusta ja keskeltä ja tavallaan sitten sinne huippukunnossa tavallaan, niin. Että on jo vähän joka välistä ja just se, että tämä vähän tämä rehellisempi sosiaalinen media on kuitenkin osittain se oma niinku pointti koko hommassa, niin sitten myöskin se, että ei meillä ole mikään ongelma näyttää niitä, että tänään joku pienempi paino tuntui raskaalta ja joskus ei onnistu. Ei, se on ihan, tämä on niin päivästä kiinni, että ehkä siinäkin on se, että semmoisilla, jotka on vuosia ja vuosia harrastanut, ne on saanut semmoisen tasaisuuden siihen. Vaikka joku saa 40 tukki, tulee vaikka sängystä revittynä ylös, että niin. Se on ihan samaa, mutta itsellä ainakin heittelee vielä ihan älyttömästi, että toisena päivänä punnerat 160 ja kahden viikon päästä et mennä 140 saada, että joo, mutta se on niinku, sehän se, mutta kyllä siinä on vaan sit se, että sitten kun se tukki on 200, niin kyllä se tota noin, niin se tuntuu pahalta silloinkin se, että jos ei nouse kuin 160, tuntuu, että tuntuu, tuntuu, se on ihan varma. Se on ihan varma, että sen verran niinku mielestä vikaa tässä on, että niinku tavallaan kun tietää mihin pystyy, niin silti vaatii aina kuitenkin vähän enemmän. Että niin, se on. Mulla on ainakin se suuri ongelma, että mulla menee selänet ihan sekaisin, jos ei joku veto kuule, että jää vaikka johonkin 250, tuntuu niin painavalta, että sitten niinku ei edes lähde yrittää enää, vaan menee jo siinä käpyjumiin ja pakkaat kantapäkimet kotiin mököttämään. Niin. Sitten 2 tunnin päästä ajat salille ja lastaat sen tavoitepaino siihen suoraan ja veät sen ja sitten lähdet kotiin. Ja mä kerran tein silleen, että mulla oli semmonen ihmiskoe menossa, että kuukauden ajan joka päivä penkkasin 170 vai 160, pystypunnersin 140 tangolla ja sitten olikohan 250 vetoa. Yhtenä päivänä mä en saanut sitä 2,5 saa vetoa lähtemään, niin kun ei tuntu, että se ei vaan vittu, kun vetää sitten kerrostaloa irti lattiasta. Rupesin mököttää ja laitoin painot takaisin ja tangon paikalle ja lähdin kotiin. Ja menin juomaan kahvia siihen suoraan siis salille. Vähän aikaa sinne, että pörkkinen tuleehan se. Ja ajoin salille takaisin, siellä oli yksi vanha mies tässä semmonen, mikä meidän kanssa reenailee. Eekkarin kovakuntainen patu, niin se kattot ja mitähän nyt tapahtui, että ovi pamahti auki ja Malin ei puhu kellekään mitään, lastaa vaan tankoon 250 ja veti kakko siellä purkia lähti kotiin ja sanoi, mutta sanaakaan sanoo. Laitaa kattot, johan nyt puristaa taas tosta kohtaa nuppia. Ja sit kerran, mä muistan kun me ruvettiin penkkaamaan Paasikankaan kanssa silloin. Meillä oli aika tasoissa kuin 150 ja vähän päälle siihen se penkki. Velimatti laittoi sitten mulle viesti, että penkkasin 160, siis laittoi videon siitä. Mä pääsin niin perkele sitten raapiin nuppia, niin ajoin vielä yöllä salille ja pistin 162,5 kiloa tankoa ja penkkasin sen ja laittoi yöllä sille viesti, että mä penkkasin vähän enemmän. Mutta mä en ole kyllä aina ollut sellaista kilpailua, että oli se sitten uimahallissa vesiliukumäessä, kumpi kellottaa kovemman ajanta, niin se lähtee aina sitten kisauksiin se homma. Joo, mutta se on sellaista tervettä kisailua ja se, ehkä siinä on se, mikä niinku sitä kehitystä tuonutkin, että on ollut aina joku semmoinen joko niinku parempi tai sitten omalla tasolla, että ollaan menty rintarinna. Toki veli Mattihan pesee mut kaikissa liikkumislajeissa edelleen, että ei siinä ole niinku kahta sanaa. Mutta silloin kun aloiteltiin ja mentiin siinä, kaikki oli niinku ihan tasatahtia, oli vetoa ja tukki ja kaikki, niin se toinen aina ruokki toiset niin parempaan suoritukseen. Kyllä se on. Mä puhuin jo tuossa tänne ajaessa siitä, että niin kuin tavallaan se, että se kaverimielinen kilpailu, mutta siinä se kilpailu on oikeeta silloin, kun tavallaan häviäjiä on vaan ne, jotka loukkaantuu. Niin. Tai silleen, että niin kuin tavallaan se, että jos kaveri rikkoo ennätyksen, niin se on kuitenkin siisti homma, vaikka ei sitä itse rikkoa. Joo. Plus joo. Sitten se, että kyllä. Mä mainitsin tuossa kameroiden poissa ollessa tai niinku sammutettuna ollessa, että tota noin, niin mulla on yksi tavoite, että mistä mä haluan päästä nokittamaan ja mä sitten julkaisen sen, kun mä oon niin tavoitteen. Niin sit kun se on tavoite on suoritettu, niin, mä voin toimia todistajana. Niin, kyllä.
Niin. Lähdetään tekemään vielä viimeiset. Lähdetään, täällä rupeaa tulee pimeää, täällä rupeaa kaiken maailman metsäeläimet ulvomaan, niin se alkaa pelottaa. Niin. Siinä
toisen puhutuksen jälkeen. Ja ihan niinku keuhkot painuis kasaan silleen, niin että häviää koko ajan kapaan eteen. Koko ajan ootti, että milloin lentää saatana pitkäsi. Moro Vote! Oli kyllä siisti reenata kimpassa pitkästä aikaa. Ja mikä parasta, mihinkään ei koske ja olkapäät tuntuu hyvältä. Nyt vaan katsellaan uusi aikataulu ja lyödään päivät lukkoon. Sitten ruvetaan lyömään häkäpönttöä oikein kunnolla.